tässä, että ei lauta mitään paskaa, mutta jos jotain olisin tehnyt, niin mä olisin jossain työtuomioistuimessa. Joo, ja se on ollut siinä. Lääkärin todistus on armoton. Se on armoton. Kyllä, ja sun ura on pitkälti taputeltu siinä. Mä uskon, että sitä ei ole hirveän moni katsonut sitten kuitenkaan. Mutta tänään Yle jatkaa vanhemmuuslinjalla. Taattua Tohloppi 5. suorana Tampereelta kello 21.00 A2 ilta. Vanhemmuusilta ja keskustelemassa muun muassa Huono äiti -blogin pitäjä Sari Helin, kokki Sami Karam ja kirjailija Rosa Meriläinen ja tietysti varmasti jälleen kerran joukko muita siihen ympärille, että saadaan mahdollisimman kiva sillisalat. Edellisessä kerralla, kun oli A2 ilta, oli aiheena turvapaikanhakijat. Ja siinä päästiin taas sellaisiin hassutuksiin, että milloin siinä tehtiin ruokaa ja milloin A2-illan juontaja piti jonkunnäköistä kielikylpyä turvapaikkahakijoille. Ja vieraita oli kutsuttu semmoinen 3-40 perinteisen tyyliin, joista jokainen pääsi ehkä ainakin kerran. Otetaanko nyt testinä vaikka näillä vierailla joku tällainen vaipanvaihtoprojekti tai muu vastaava? Hassutellaan vähän sen. Saimme juuri kuulla, että työkaverimme Anna Perho on myöskin tänä iltana vieraana. Ja tässä olemmekin pohtineet aamun aikana, että pitäisikö Anna Perhon joku sellainen slogan kehittää, mikä lähtisi elämään tyyliin. Vanhemmuus on yliarvostettu. Älkää hetkiä. Joku tämän tyyppinen. Närkästymisenhän saa aikaiseksi sillä, että toteaa, että jos sä et hanskaa niiden muksujen kanssa, niin pitikö niitä tehdä? Ja aivan varmaa on, että tavallaan tai toisella Yle on tämän lopun aikojen vanhemmuusekspertin lastenpsykiatri Jari Sinkkosen ottelun paikalla. Vanhemmuusilta ilman Jari Sinkkosta, se ei voi olla mahdollista. Siellä varmasti löytyy harkittuja valintoja. Se, että ovatko kaikki enää halukkaita lähtemään itse asiassa tähän mukaan, koska tietää sen, niin kuin, tästähän siis ei ole olemassa kertaakaan A2-illan osalta, etteikö siellä olisi joku joutunut vakavasti netissä vähintään kiusatuksi tai jopa niin kuin uhatuksi ja muuta vastaan. Turvapaikanhakija illassa oli mukana eräs ystäväni kautta tuttavani. Hän pääsi ääneen tuon 2,5 tunnin aikana 3 kertaa. Niin voin kuvitella sen turhautumisen määrän, vaikka en mä nyt tästä hänen kanssaan keskustellut sen kummemmin olekaan, mutta tietyllä tavalla tämä turhautumisen määrä voi tulla esille siinä vaiheessa, kun kuskataan Tohloppi jollain linja-autolla. Mutta todennäköisesti hän ei kuulu niihin, jotka aiheuttivat sitä suurinta vastalauseryöppyä esimerkiksi, koska hän on sanonut silloin, kun hänellä oli jotain painokasta harkittua sanottavaa, mutta nehän, jotka siellä intoutuisivat oikein. Tai sitten voi käydä täysin päinvastaisesti, muistat varmaan Pipo-pääkeissin. Muistan joo. Hän ei oikeastaan mitään sanonut, kun sitten kun lopulta avasi suunsa, niin sitä alkoi. Sitä alkoi joo, ja Jari Saraskuokin sai oman niistä. Mutta tänään Twitter laulaa Tampereen Tohloppi A2.